Kärrää vie Tiina eteen. Vielä vaan, vielä vaan, vielä vaan. Käsit Jasmin leuka koko ajan hyvin ylhäällä. Ja lapoihin ne painot. Siinä on hyvä ravi nyt varalla, muistat vaan pitää. Elisa leuan ylhäällä. Noin. Sitten muistatte ihan ne normaalit väistämissäännöt, että aina voltilta päästetään sit ratsastaja pois. Eli niin, ettei siellä tarvitse kesken voltin lopettaa sitä ratsastamista, vaan niin, että sieltä pääsee ratsastamaan. Jäädään sitten pelkästään sinne suorakulmiolle. Eli jäätte sinne suorakulmiolle. Ja käännyt hyvin Jasmin itse, niin että käännöksestä ei tule liian pitkäkestoinen. Ja vaihdetaan sitten suuntaa täyskaartoreitillä, minkä te hyvin suunnittelette. Ja täyskaaroin suunnan vaihtaa. Ilman että te törmäätte mihinkään. Ilman että teidän hevonen siellä hurvittelee yhtään mitään ylimääräistä. Noin, Tiina, käsi alas ja käsi